Tämä on hevosvideo. Alkaa! Ja minä olen nyt hypätänyt. Ja sitten on myös yksi valkoinen hevonen. Eli musta ja valkoinen. Eli minä. Joo. Ja minä olen myös yksi juontajista, joka on valkoinen tuo. Eli hän. Minä. Ja sitten meillä on semmoinen, meillä on 20 tyyppiä, jotka hoitaa meitä. Ihmisiä niinku. Niin, mä en osaa sanoa ihmo. Mä sanon sen ihmo, niin sanon näin ihmo. Ihmisiä. Niin, ja sit alkaa tää tallipäivä. Moikka, olen syönyt. Hyvä tulla takas hallille. Ventä. Imma. Hei. Mä tulin just siitä. Joo. Missä se meidän hevoset on? Ainakin mun toinen on tuolla karsinassa. Okei. No. Ja, eli musta on, ei musta, kun missä näin sanotaan mustaksi sun taiffa, niin mä kutsun tätä mustaksi sekaiseksi. Tää nimi on musta. Tää on musta riimunnainen. Musta vielä toikin tästä riimunnainen. Sitten. Tää on Nikita. Tai no, sen oikein nimi on KK Nikita. Mikä se kappale olikaan, enää muista. Niin niin. Ja tänään me ratsastetaan. Ja. No niin. Elikkä. Kumpi rakastaa ensin? En mä tiedä, voitko mennä ensin? Okei. No mut hei, meille tulee ensin tänne sellainen tyyppi, joka tulee ratsastustunnille, kun me pidetään sellainen tunti täällä. Tänään! Joo. Ootas, mä käyn avaan sille oven, se tulee varmaan just. Joo. Puhu siinä välissä. Eli tää on, tää on talletus hyvistä hevosista. Sekin käy tunneilla. Ja sitten se on sitä keskellä. Aika tällä riime. Katso tuntia ja tulee sit. Ai se tuli jo. Joo. Kummalla sitä meidän Junnu ratsastaa? Se voi mennä Nikitalla. Okay. No. Sitten siellä on nyt hetkeksi. Ja. Nyt toi Junnu, joka tulee tänne ratsastamaan. Niin se ratsastaa siis Nikitalla. Meillä on aina aidintussa. Silleen. Ja mä otan täällä käteen Ei, tässä on satula. toinen ketju, laita tässä. Joo, tässä on satula. Mä laitetaan se tähän. Paitsi että katos mä tyhmä. Kun tässä satulassa ei ole vielä valmiina sitä satulahopaa, niin sit mä laitan tästä. Sitten missä Noin. Näin. Ja sitten tää Junnu menee tähän. Ja tää. Näin. Ja sitten me laitetaan sille kypärä. Paitsi etten sieltä olla tuossa toisen kun. Mä käyn hakemaan kunnon kypärä. Selvä. Sellainen. Ja
kun mä laitan mustan. Mä laitan mustan niin tässä. Koska on nyt hyvä nyt. Toi toinen hoitaja. Tulee Junnulle kypärään. Sitten ei Junnulle käy mitään. Ai, tätä olisi jo. Joo, mutta kun tällä Junnulla ei ole nyt siis vielä mitään juttuja, niin mä toin sille tästä ihan aidon kypärän. Ja sitten kun sillä ei olisi ratsastusliiviä eikä mitään kenkiä, niin mä toin nyt vaan pelkkä liivin sille. Mutta ei se verkko mahtua sille. Ei varmaan Junnulla sitä. Pitkästä aikaa, se on nyt ratsastelemassa. Joo. Milloin sä oot käynyt Junnulla? En mä muista, kun sitä ainakin varmaan vuosi verran. Ai tuossa. Joo, oi kiva. Joo. Varmaan pääsit laukkaan. Joo, se on tosi kiva. Oi, minun kypäriinästi. Se ole sinun kypäräsi pöliä. Vai miten se sitten? Siis hänen. Kauankohan Junnu on tästä? Kauanko olet tästä? Tuossa noin ehkä 2 vuotta taukoa on pitänyt, että kun on ottanut kyllä tiedon täällä. Moni. Eli olen siivooja ammatilta, ei rahat aina sitä taskukseen. Okei, härkimistä. Niin, todellakin. Ja meillä on hoitaa ja mua. Ja vaimoa. Oi, se on kiva. Joo, erittäin. Junnu on vähän sellainen puhelias kaveri sitten, että ei mitään. Oliko mä Ja kokeillut? silleen hoidettiin jotain hevonen, että niinku me tästä harjalla ei saa tehdä mitään kuin Harmi, mä olisin halunnut. tätä osaa. Joo, se on myös. No, Junnu, mikä tämä on? Se on takkasukat. Joo, sillä on takkaa hevosen ja hevosta. Ei. Väärin. Se on piikkisukat. Sitten. No, mikä tämä on? Se on taas semmonen, että laitetaan hevosen häntä kiinni. Väärin. No, entäs? Etkä nämä ovat? On puloita. Eikö olisi saanut sanoa? No, mitä seuraavaksi? Tiedätkö mitä nämä on? Ne ovat semmoset, että saavutaan hevosen irti ja niin laitetaan kaulusta kiinni. Tämä oli Junnu vähän ratsastaa. Hei, minä tipun täältä. No niin. On tuntilappu. Voiko sitä musta suhteen tehdä? Tuo. Joo, mutta sitten seuraavassa jakson näette, kun musta sitten pääsee tuonne päälle. Joo. Moikka! Moikka.